Morjens ja tervetuloa kanavalle. Täällä taas ollaan ampumaradalla. Ase on sama, 340 Veterbi Magnumi, Sako AV lukkorungos ja piiputettu tosiaan 340 ja kiikarina on Vectorin Continentaali 2-12 kertaa 50. Ja se on kiinnitetty Optilogin jalolla ja hyvin on pysynyt kiinni. Ei ole liukunut, ei ole siirtynyt. Mä oon ylipäätänsäkin ollut aina näihin Optilogiin tyytyväinen, että niistä tietysti on myös ristiriitaista juttua, mutta yleensä kun niistä on rasvan poissa tehtyä nämä, niin itsellä ei ole koskaan mitään ongelmia niiden kanssa ollut. Joo, tässä ollaan ennemmin testattu samalla aseella. Ekas jaksossa se 160-graininen Barnesi ja sitten tokas jaksossa oli 230-graininen Winchesterin Failsafe-luoti ja klassikkoluoti on tämäkin. Eli tämä on Sierra Bulletsin 250-graininen Game King. Ja luoti on lyijykärkinen ja veneperäinen. Sierra Bullets on kehitetty Yhdysvalloissa 1947 ja tätä luotia on alettu valmistelemaan 70-luvulla. Että ihan klassikko luoti on kyseessä. Ja luoti on suunniteltu niin kuin tarkaksi metsästysluodiksi, eli tämä pitäisi olla pidemmällekin matkalle varsin hyvä luoti. Käyntiä on nyt mielenkiintoista nähdä sitä, kuinka täällä käyntiä löytyy, että tässä aseessa, että niin tuossa 2 laukausta ammuun ennemmin ja mä sain niin kiikarin jotakuinkin kohdille, että yläkäynnillä se nyt ainakin on, mutta niin se saa tietysti aina vähän ollakin. Mutta koetaan ampua. Ja ajatus on, että mennään joka laukauksella käymässä tuolla taululla katsomassa, mihinkä reikä tulee. No joo. Sinne meni ensimmäinen. Ja kyllähän se kenkii. Potkua on. No, tässä on pikkuhiljaa menty koko aika painavempaan luotiin ja sen niin kuin huomaa, että rekyyli kasvaa. Tarkoitus on tampua 3 laukauksen läjä. No joo, siinä on ensimmäinen ja pian nähdään sitten, että mihinkä saadaan menemään 2 seuraavaa. No niin. Piti koittaa, että on lämmin tuo piippu vielä, kun siinä kun menee ekat koiristuslavaukset ammuun, niin se siinä jo lämpesi. Eipä se nyt juuri ole. Vähän tuollainen hailukkainen. Se on tosiaan sitten ruutina on Norman MRP, kuten oli siinä 230-grainisessa Failsafessakin. Ei muuta kuin reikää tauluun. Pyssykin näköjään liukuu aivan eri lailla. Tai siirtyy ylös. No joo, taas taulu.
Näin se homma etenee. Hieman se nousi. Mutta eihän tuo nyt paha oo. Tuossa mietin, että tuo pyssy yrittää räkyllistä nousta heti ylähän, niin jos ei siinä niin kuin ote pidä että niin kuin yhtä napakasti, jos ei saa yhtä napakasti pidettyä tukista kiinni, niin että se pääsee nousemaan, niin johtuneeko siitä, että tuolla on tuota korkeuseroa noilla osumien välillä. Että piippu kerkiää aavistuksen nousta ennen kuin kuulla jättää piipu. Tällaisia sitä pohtii. Näyttää olevan yhtä lämmin kuin oli edelliskerralla. Eli ammumme lisää. Jaha, olipa tiukka. Tämä tosiaan siirtyy tämä asetus joka kerta nyt aivan eri lailla. Se meni ylitte. Samoin kuin se tokalaakikin. Mitatahan nyt vähän. ...27 milli pauttia rallaa. Keskellä. Joo, siellä on nyt ne 3 laukausta on nyt ammuttu ja sen verran vaivasi, että oikein kävin tosiaan työtömitalla mittaamassa. Se oli reijän reunasta reunaan 35 milliä, eli siitä kun ottaa luorihalkaasian pois, niin 3 laukauksaan tuuman kanssa. Ja nyt ihan mielenkiintoista ajattelin, että ammutaan nyt vielä 2 kertaa siihen, että katsotaan, että leviääkö se tuosta vai mitä tapahtuu. Lukko meni ainakin sujakkaa kiinni, kun vertaisi siihen 3, niin meni aika nätisti kiinni nyt. Kyllä sinne ylitte yrittää viedä. Aina vain nousua vissiin. Nyt ei käydä tässä väillä taululla, vaan vedetään uutta perää. Taisi mennä samahan kuin se edellinen. Ja nyt sitten taululla. Tuulikin täällä vähän niin kuin puhalteloo, mutta eihän se tuohon paljon, tuohon luotihin varmaan paljon ota. Matka kun on tämä 100 metriä ja luoti on raskas.
Ja tuossa on 4 astetta lämmintä. 4-5 astetta. Ihan sopiva keli. Kiikaria saisi vähän napsutella vasemmalle. Muuten se on niinku, saisi tuolla yläkäynnillä ollakin. Siinä sen on 5 laukausta sitten. Ihan tuollainen vyöriä läjä. Aika hyvin se sitten pysyy koostua läjä. Että ihan tyytyväinen on tuohon käyntiin, kun ajattelee, että se on tuollainen ohutpiippuinen kivääri. Että joo, kyllä tämä Sierran luoti on näissä tähänastisista ollut niin kuin paras. No joo, tässä voisikin olla parempi tämä tehdä tämä mittausoperaatio. No niin, nykkö nähtäisi. Reunasta reunaan 37,6. No joo. Tämä reissu olisi nyt tässä ja Sierra kävi ihan hyvin, että 5 laukausta ja 30 millin kasa. Että oikein hyvä metsästystarkoitustakin ajatellen, niin ja sitten että tuo on ihan hyvä pidemmälle matkalle tuo luoti, että mielenkiintoista olisi päästä johonkin pidemmälle radalle kokeilemaan, että minkälaista kasaa se silloin tekee. Joo. Kiitos kun katsoit videon ja katsotaan taas jos saisi jotakin uutta pätkää aikaan. Se on morjens.